Kannatendo klattaakse joku hunttaria sinne. Sorry. Vaki ottaa. Oi vittu, mä kertoin. Ei nervoita ja Plato. Plato! Ootko nyt ihan varma, että et pannut yhtään liikaa portin? Rajahti tulee ihan just. Mä oon täällä vittu roppaamassa tää orbi. Vittu Plato! Tentaclass. Se kuulee pappis on tässä faktissa, että se vaan imaa se, että manat tässä pitää hiiltä. Että me vedettäis periaatteessa hiiltä. Ihan mistviyrinä kokemusta on, mutta nyt on oppinut käyttämään tätä mannaa. Minä en. Niin, siinä menee hetki. Mullakin meni tosi pitkä, että mä opin tämän manan käytämään. Mä vedän leiskan tässä välissä. Sitten tulee paladin, niin ihan sama mitä nappi se painaa, niin manat tipu ei ollenkaan. No, tässä 50 tässä mennään suurempi. Niin, mutta sitten tosi korkealla ilmeellä. Mä oon tämmönen 2%. Taunta. 0.1% vanna. Kaikilla voi olla eli 40. Mulla on muuten yksi viikko. Nyt portaisi. Mä vedän torrentin täällä perällä nyt. Joo, mene sinne vaan suorasta tässä. Aina leetron tehtiin kun mä... Täältä ei oo yhtään rottejakaan, nois. Leetronti. Ainko mä sen ankkurin sitten? Mä menen tonne toiselle puolelle. Eli sä otat ankkurin? Joo. Se tuu tälle puolelle, tällä laivalla? Tälle puolelle tulee se ankkuri ja mä otan marinerin tältä toiselta puolelta. Eikö, siis tälle puolelle tulee... Eikö mitä vittu ne vaihtaa puoliin? Joo joo, ne tulee vuoro tuolle. Marineri, fokus. Krit sulle ei eilen olla varukasta. Tuo vaan liikuta sitä vaan tänne portaille päin. No, mä koitan pitää sitä silleen, että ankkureja. Ei, mut tuu vaan tänne, kato, tavetaan sitä matkaa. Mä joo, mä toon tosi sen muutenkin. Kuoli. Joo, sit vaan edit. Varo, lampu, sulla on toi rotti, et pääsit pois raidin. Me saa taas forsettua mahdollisesti. Niin, voidaan forsa. Äkkiä se depsi tonne noin tentakla. Mä menen vittu heittää karmalla tonne alas vähän tapaa. Joo, me voin. Porsetaan sitten. Nopee vaan vitummonen. Nopeesti vaan kaikki alas. Rangit voi depsittää tuota alhaalla olevaa tentakla tältä ylhäältä. Mä joudun liikkumaan, mä muuten kuolen täältä alhaalta. 9 sek. Alas. Alas vaan tapetaan se nopee. Ennen kuin adit tulee, ei ihan vituu hyvin. Herkes. Siis se furi, ei se furistaakin. Jota innervata. Ei ole ekoa. Kaikki pois. Ei tarvii, mulla on aura. Keskittykö. Ja herra. Keskittykö. Tai lukka, mitä me ollaan. Mä menen ton pretin jälkeen tonne oikealle. Elikkä päästäkö yhtään paskaa läviitä, koska se on niin vituun typerää. Mä otan viimes. Mä en otakaan. Otas me late max rangelle siitä pussista. Rajati tulee. Parasi priisti on mä otan tän tästä paskasta. Mä otan potrukkaan. Kuka ottaa ekaa? Ei juttunut kukka. Miten se eka voi edes jäädä siihen, kun siellä on meleet kuitenkin koko ajan siellä? Se on aina se eka, ei mikään muu. No niin, jatketaan. Ei mitään, keskittykö? Mm. Ne. Ihan raus. Marineri olos. Meillä CR ja kyrmillä onks vai menikö se? Onko Platoilla ei? Yks CR tos mun sieltä. Tulee yksin erota kättä, se on kyllä se. Se on se melee ihan vaan sen takia, että siellä on tankkien noin vitun blobit, niin sinne ei pääse menemään. Sitä pitää liikkua vittuun, jos se dispeli tapahtuu tolleen, niin siihen kukaan ei pääse menemään siihen ensimmäiseen orbiin. Sen takia se on joka kerta ollut siinä. Rauti.
Mä otan sen ekaan. Mä otan keskiöt. Otan tää. Toka vika muu. Sävy. Tappakaa tuo minioni pois, koska tekee ihan vitusti damagea, turhaa damagea. Saanko dispelli? Joo. Ruvus nyt. Tulipa vennaa orbittamassa. Tässä on tota melee pystyy hakata aika kaukaa sitten tuot. Tuleeks muuhun melee orbi? Ei tuu. Ei tuu ollenkaan orbi tässä. Joo. Miks mun F? Mun kans kyllä kone. Jos tässä, joo. En näe tässä nimittäin yhtään mitään. On nyt tosi kaukana, en pysty hiilaamaan. Lamppu tossa, Adi. Reot hetkellä. Nyt kaikki ottaa nuo vitun paas. Toka vika mulla. Toka vika mulla. Toka. Hyvä. Hyvä, hyvä. Tapetaan Adi. Adi nopea pois. Adi pois, sitten voi vetää bossi. Klensakkaa shankki. Tapa nopeesti. Hatsi on, saa ainakin pysty tekee mitään. Ota dispelli nyt. Orbi. No, hyvä. Stiki kyseli raidin, mä sanoin, että menee hetki. Raati 7. Mä en pysty ottaa viimeistä tuotta. Mä en voi ottaa vika. Raati. Ottakaa joku toka vikakin, mä oon orpia viemään. Mä koitan, mä oon menossa sinne. Toiseen tarvitsi jonkun. Pussi vaan. Ottakaa joku toinen. Mulla on yhtä interrupti. Mä tuun varmaan kuolemaan tähän. Ehkä hän tukkaa. No joo, bossi vaan alas. Ei mä kuolemaan enää mitään. Tankka marineri, mutta ei ratkees. Tappakee vaan bossi. Tappakaa bossi, helppo. Meeks tanketa tota? Mikä lootti meillä? En tii. Rydaa se Hei taas kyllä. Ai Master on marine. Master on ikään. Ei Master. Haluaaks joku ton letherisetin tästä? Ei sitä voi treidata. Eiks sitä voi treidata? Voi treidata. Ai voiko? Voi. Eiks kaikki saattu muuta? Already knows. Jos on tehnyt sen kuistin, niin saas. Jos on kato aikaisemmin ollut kato blade. Sä saat siitä transmaksetti.